Tervetuloa mukaan tähän syväluotaukseen. Meillä on tänään käsissä aika haastavaa materiaalia. Siis sellaista, joka kyseenalaistaa meidän yleisiä käsityksiä seksuaalisuudesta ja nykydeittailusta. Joo. Lähtenä on blogikirjoitus, joka nojaa muinaisiin viisauksiin ja sit Antti Launosen pohdintoihin seksuaalienergiasta. Aika provosoiva lähtökohta tosiaan. Niinpä. Ja meidän missiona on nyt purkaa auki tämä näkökulma. Just niin. Mitä jos seksuaalisuus ei olekaan pelkkä fyysinen juttu, vaan syvällisempää energianvaihtoa? Aivan. Ja mitä se voisi tarkoittaa just sulle, joka kuuntelet? Olitpa sitten sinkku tai muuten vaan pohdit näitä intiimejä suhteita. Joo, mietitään sitä. Tämä lähde argumentoi, että me eletään aikaa, jossa pikadeittisovellukset ja tämä casual dating-kulttuuri Niin. on tehnyt seksistä vähän niin kuin kulutushyödykkeen, helposti saatavilla. Kyllä, siitä on tullut aika arkipäiväistä monille. Mutta tämä materiaali kysyykin vastaan, että mitä jos jokainen kohtaaminen, ihan kevytkin, jättääkin jonkun energeettisen siteen? Mielenkiintoinen ajatus. Okei, puretaan tätä vähän tarkemmin. Eli lähteessä esitetään, että seksuaalinen kanssakäyminen yhdistää meidän aurakentät. Joo, ne energiavärähtelyt, joiden tämän ajattelun mukaan sanotaan ympäröivän meitä ja kertovan meidän tilasta. Just. Ja pointtina on, että ei jaeta pelkkää läheisyyttä, vaan myös energiaa. Ja ehkä tiedostamattomia traumoja, jopa karmaa. Siis sen syyn ja seurauksen lain vaikutuksia, jotka tämän ajattelun mukaan voisi siirtyä energeettisesti. Juuri niin. Ja nyt tulee se aika pysäyttävä väite. Okei. Tämän energeettisen jäljen väitetään voivan pysyä meidän järjestelmässä jopa 7 vuotta. 7 vuotta. Se on pitkä aika. Niinpä. Aika pitkä kaiku yhdelle kohtaamiselle, jos tämä pitää paikkansa. Tuo 7 vuoden väite on kyllä tosi huomiota herättävä. Lähde ei sitä sen tarkemmin erittele, mistä se tulee, mutta se liittää sen laajempaan kontekstiin. Eli mihin? No just näihin muinaisiin perinteisiin. Niissähän seksuaalienergia nähdään usein elämänvoimana, kundaliinana. Aivan, se perusenergia. Joo, joka liittyy hyvinvointiin ja tietoisuuden kasvuun. Ja tästä näkökulmasta lähde sitten argumentoi, että jos seksi tapahtuu ilman syvempää yhteyttä, niin se voi hajauttaa tätä meidän omaa ydinenergiaa ja sitoa meidät ihmisiin, joihin ei oikeastaan ole mitään todellista resonanssia. Ja pahimmillaan se voisi jopa sulkea sydänkeskuksen. Niin lähde väittää, jos siitä kohtaamisesta puuttuu se aito läsnäolo ja kunnioitus. Ja tähän liittyen tämä materiaali nostaa esiin selibaatin. Joo, mutta ei niinkään rangaistuksena. Ei, vaan tietoisena valintana, oman energian hallintaan ja ehkä puhdistamiseen. Just. Ajatus on, että tauko seksuaalisesta kanssakäymisestä antaisi sille energiajärjestelmälle aikaa ikään kuin nollata itseään. Puhdistua niistä aiemmista siteistä. Niin, ja auttaisi varastoimaan sitä elämäenergiaa. Ja mahdollisesti muuntamaan sen vaikka luovuudeksi tai henkiseksi kasvuksi. Ja siinä mainittiin se sydänkeskuksen avautuminen noin 30 päivän jälkeen. Se on aika voimakas lupaus. On. Ja se 30-päivän jakso liittyy ihan konkreettiseen prosessiin, jota lähde ehdottaa näiden vanhojen energiasiteiden katkaisuun. Eli siihen on ihan keinojakin. Joo. Sellainen 4-vaiheinen metodi. Ensin tunnustetaan ja tiedostetaan, kenen energiat voisi vielä vaikuttaa. Okei. Sitten harjoitetaan anteeksiantoa. Tärkeintä on antaa anteeksi itselle ja toisille. Ei niinkään hyväksyäkseen tekoja, vaan ihan oman vapautumisen takia. Irrottautumisen tavansa ne siteet poikki. Ja viimeinen vaihe. No se tila, mikä siitä vapautuu, täytetään tietoisesti itserakkaudella ja omalla energialla. Selvä. Eli ei tässä olla mitenkään seksivastaisia. Ei todellakaan. Kyse on enemmän tietoisuuden lisäämisestä niistä syvemmistä vaikutuksista, ainakin tämän näkökulman mukaan. Tietoisesta päätöstekeosta ja tilan luomisesta. Ja tämän valossa se sinkkuaika nähdäänkin sitten ainutlaatuisena mahdollisuutena. Juuri niin. Mahdollisuutena tulla tietoiseksi omasta energiasta, omista tarpeista ja siitä, millaista yhteyttä sä oikeasti etsit. Niin, ettei valitsisi kumppania vaan viihteen takia tai yksinäisyyden lievittämiseksi. Vaan aidon resonanssin perusteella. Mentaalisen, emotionaalisen ja tämän lähteen mukaan myös spirituaalisen yhteensopivuuden pohjalta. Ja harjoituksia ja itse tutkiskelua. Ihan käytännön askeleja. Okei. No, miten tämän kaiken voisi tiivistää? No tämä syväluotaus tarjosi yhden
ehkä vähän valtavirasta poikkeavan näkökulman seksuaalisuuteen. Sellaisen, joka korostaa sen potentiaalista pyhyyttä ja sitä energeettistä ulottuvuutta. Aivan. Asettaen sen vastakohdaksi sille pinnallisemmalle kulutuskulttuurille. Lähteen ydinviesti taitaa olla sen syvimmän mahdollisen aidon yhteyden etsiminen. Ja oman energian kunnioittaminen sen yhteyden perustana. Juuri näin. Toivottavasti tämä herätti ajatuksia myös sinussa, joka kuuntelet. Miten tämä käsitys seksuaalisuudesta energianvaihtona ja mahdollisesti pyhänä yhteytenä, miten se resonoi just sinussa? Tuntuuko se ihan vierasta konseptilta vai kuskettaako se jotain sun omissa kokemuksissa? Niinpä. Ja jätetään sulle vielä lopuksi pohdittavaksi tällainen kysymys. Mitä todellinen syvä yhteys merkitsee juuri sinulle? Ja miten se oman energian tiedostaminen ja sen tietoinen hoitaminen tämän lähteen hengessä, miten se voisi mahdollisesti muovata sun tulevia kohtaamisia ja suhteita? Siinäpä mietittävää.